Santa is here. 12. päivä jo. Se olisi 12. jo. Eli 3. adventtisunnuntai. Ja näitähän katselen, pukilla on nyt kiirettä, missä 12 luukku seisoo. 13-14 löytyy helposti. 24, tossa on 12, pukin silmissä on 12 luukku. Noin. No. Noin se aukesi siitä. Noin se aukesi. Siinä oli suklaa sitten taas. Se oli 12 se. Siitä. Sitten 12 luukun pariin. Näin. Pukilla on kiire, kun on tänään rekiajelua sitten. Pukilla on rekiajelua tänään. Pukki lupas ajelluttaa ihmisiä sinne joulukirkkoon ja muutenkin on rekiajelua tänään. Pukki lupasi ajeluttaa ihmisiä tänään. Se on 12 luukku. Kun on adventti sunnuntai, niin pukki lupas vähän tehdä semmoista jouluajelua. Niin pukki vähän lupas sitä. Ja eilen katseltiin jo. Reki kuntoon. Reki on kunnossa. Näin. Mutta taas sitten täällä nämä etelän vetelät täällä muualla päin maailmaa. Ne ei pysty liikkuun oikein millään. Katsotaan, mitä täältä nyt tulee sitten. Tai pystyyhän ne liikkuun. Mikäs täällä on? Oliko tämä 12 lukkuna? On. Ja sieltä tuli tämmöinen. Tää tyhjältä näyttää. Joo. Kahdestoista luukku avautui jo. Kun pukilla on kiire lähteä kohta ajeluttaan. Laittaa rekiä valmiiksi sinne tämän päivän niihin ajeluihin. Tämän päivän rekiajeluihin. Pukilla on kiire on. Mitäs täältä löytyy? Tää rapisee. Onpas paketit pienentyneet taas. Pikku paketti. Mutta joo. Sellaista pukilla on vaan meininkiä tälle päivälle, kun sitä rekiajelua on aika lailla. Kun on se adventtisunnuntai ja kolmas sellainen. Pukilla on onneksi taisteluvälineet tässä nyt matkassa, niin tämäkin käy kuin sukkelasti tanssahtaen. Näin. Mitä paketti tuo tullessaan? Jännää. On se niin jännää. Mitä täällä on? Mitä siellä oli?
taas, tällaista taas. Näin. Sellaista oli luukut näin sunnuntai. Sellaiset oli sunnuntain luukut ja nyt kiirehditään laittaa porot kuntoon ja hyppimään kahvit naamariin ja olemaan valmis ajeluun. Kyllä, pukki lähtee vähän ihmisiä ajeluttaa sinne joulukirkkoon näin sunnuntaina. Mene sinäkin kirkkoon ja kuunteleen joulun musiikkia ja viettään yhteistä aikaa. Joulu on hienoa aikaa, joulun taikaa ja joulun aikaa. Pukki on iloinen, se on sitä hienoa aikaa, se joulun taika on. Ja pukin on nyt mentävä nopeasti, hörppii sitä kahvia. Muori jo viittoileekin tuolla, että nyt pitää mennä, kun muorillakin on tekemistä, niin nyt pitää mennä. Ei anneta muorin ja kahvin odottaa. Nyt täytyy pukin mennä, niin ei muuta kuin me näemme taas huomenna oikein rauhaisaa kynttiläaikaa. Näin sunnuntaina, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Se on huomiseen, eli tomorrow, pukin on mentävä. 3. adventtisunnuntaita kaikille.